Tänään me valmistetaan kunnon mättöruokaa. Tehdään tämmönen Kanadan Quebecistä alkunsa saanut poutine. Tällä kertaa valmistetaan tämä poutine hyvin yksinkertaisesti, eli ekivaanarin tapaan. Ekivaanarin tapaan täytyy mainita sen takia, ettei joku sano, että ei tuo mikään aito poutine ole, että siihen täytyy tehdä itse kastikkeita, siihen täytyy tehdä itse sitä ja juustot täytyy olla tällä tapaa. Mutta tällä kertaa tehdään tämä ruoka ekivaanarin tapaan, eli seuraavaksi tulee kanadalainen Quebecistä alkunsa saanut poutine. Katsotaan, mitä siitä tulee ja sitä aletaan valmistaa. Ja tähän mättöruokaan tulee tällä kertaa seuraavat ainesosat. Eli tietysti kaikista tärkein osa on ranskalaiset perunat. Sitten tehdään ruskea kastike ja sen mä teen tämmöistä valmiista ruskea kastikkeesta syystä siitä, että tämä on tuote, joka on gluteeniton ja käy myöskin maritalle. Tämä kastike me maustetaan soijakastikkeella. Sitten siinä laitetaan valkosipulia. Sitten siihen laitetaan ihan tämmöistä sipulirouhetta, sekin gluteeniton. Sitten annokseen tulee tietysti siivutettua ja paistettua HK-lenkkiä, cheddarjuustoraastetta päälle ja pohjalla ajattelin laittaa vähän se koskenlaskija ja tätä voimakasta koskenlaskijaa. Eli näistä kaikista tulee sitten semmoinen kanadalainen mättöruoka, jota syödään siellä kuulemma kaikissa jääkiekkootteluissa ja muissakin isoissa kansantapahtumissa. Se mikä tästä vielä puuttuu on lihaliemi, eli tuon kastikkeeseen mä lisään vielä tuommoista lihaliemikuutiota, että saadaan kunnollinen maku siihen. Ja ehkä hiukkasen tuota maissia suurusteeksi, että ei ole liian keittomaista se kastike. Aletaan se tekemään. Laitetaan ensin nuo makkarat tuosta ja sitten valmistetaan tuo kastike. Ja aloitetaan poutinen teko. Ensimmäiseksi palotellaan tämä HK:n sinisen puolikas lenkki ja se tapahtuu näin. Paistetaan nämä pannulla öljyssä nämä viipaleet. Ja paistaminen tapahtuu näin. Lämmitetään sen verran, että saavat vähän väriä. Kun makkarat ovat saaneet sopivasti väriä, siirretään ne kertakäyttölautaselle. Seuraavaksi aloitetaan ranskalaisten valmistus laittamalla airfryeri vähän ranskalaisiin. Laitetaan ne airfryeriin kypsymään näin. Aloitetaan ruskeakastikkeen valmistus laittamalla ruskeakastiketta, ehkä noin puolet tuosta purkista, niin kattilaan. Seuraavaksi laitetaan vähän tämmöistä pehmeää sipulirouhetta tuon verran. Valkosipulijauhetta tuon verran, noin. Pari kolme ruokalusikallista soijakastiketta. Kuumennetaan ensin lämpimäksi ja sen jälkeen sitten lisätään tähän lihaliimikuutio, eli saadaan tästä sitten vähän lihaisempi maku. Kastike tuntuu kiehuvan, niin lisätään sinne pieneksi pilkottu lihaliimikuutio. Sulatetaan se siihen ja suoritetaan sen jälkeen pieni maistelu. Aloitetaan sitten annoksen kasaus ja kasataan, aloitetaan sillä tapaa, että laitetaan lautasen pohjalle kolme viipaletta vaikkapa tämmöistä koskenlaskijajuustoa tuossa ja toiselle myöskin. Se olisi nyt siinä. Seuraavaksi annostellaan hyvin paistuneet ranskalaiset perunat juustoviipaleiden päälle. Sopiva annos. Molemmille. Kuumien ranskalaisten päälle ripotellaan tässä tapauksessa cheddarjuustoa. Ja sitä saa olla runsaasti. Ja sitten juustoraasteen päälle asetellaan hetki sitten paistettuja ohueksi leikattuja
lenkin palasia. Ja tässä voi käyttää ihan mitä haluaa. Tai sitten voi myöskin jättää käyttämättä. Poutainhan ei kaipaa mitään lihatuotteita, mutta minä nyt halusin laittaa tähän. Tämä voisi laittaa ihan pelkästään kastikkeen noiden juustoraasteiden päälle. Ja sitten viimeistellään annos kuumalla ruskealla kastikkeella, joka on maustettu valkosipulilla, sipulilla, soijakastikkeella ja lihaliemikuutiolla. Ja kun ruuassa pitää aina olla hiukkasen vihanneksia ja vihreää, niin laitetaan viimeksi vielä jotakin vihreää siihen. Eli tässä tapauksessa niin ruohosipulia silputtuna. On tuolla jäissä, niin siinä on pikkasen jäitäkin mukana. Pikkasen jäähtyy tämä meillä annos. Ja siinä on sitten kanadalainen Quebecissä alkunsa saanut mättöruoka poutine ekivaanarin tapaan. Kannetaan pöytään ja ruvetaan Marita kanssa nauttimaan. Katsotaan sitten, miltä tämmönen näyttää. Tämähän näyttää oikein hyvältä. Oikein semmoista mättöä. Oi, ku kiva juusto. Nyt on hyvä. Ei saisi puhua ruokasuussa, mutta on tää niin hyvä. Sulanut juusto tuo pohjalla ja tuossa päällä ja sitten ranskalaiset perunat, makkara ja tämmönen hyvä ruskea kastike. Tätä ruskeat kastikettähän voi sitten tehdä miten haluaa. Eli siihen voi lisätä erilaisia mausteaineita, jos haluaa, mutta mä tein nyt näillä aineilla. Me nautitaan. Nauttika teki. Siinä kuulitte. Ei tää mitään diettiruokaa, mutta kyllä tätä syö kerran viikossa. Kyllä oli hyvää. Ei puuttunut kuin hyvä jääkiekkoottelu ja pari kaveria tuohon rinnalle muutama oluttölkin kanssa. Niin kyllä tämä olisi ollut täydellinen ruoka sellaiseen tilanteeseen. Nyt me syötiin se ihan Maritan kanssa kaksista ja yritettiin viritellä meidän telkkari, mutta eihän sitä mitään kuvaa saa aikaiseksi. Ollaan sen verran syrjässä, ettei kai täällä mitään tukianteeneita ole. Täytyy vaan katsella toisiamme koko ilta. No se sopii minulle ja en tiedä sopiiko mammalle. Mitäs Marita tykkää ruuasta? Joo, ihan semmoista mättöä, mutta aika hyvä mättö. Se oli erittäin hyvä. Mm.